tam, dobra, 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 dobra. Tiedz jak mój paska ma, alo. Ja zrobię lagę, bajkę, dobra. Tyle. Okej, okay, najwyższa alo. Hei. No niin, eli se on Miksu täällä taas ja mulla on tällä kertaa vieras. Tervetuloa. Hyvää päivää. Päivää. Kertoisitko nimesi? Tervetuloa, hyvää päivää. Tästä tulee mielenkiintoinen video. Tulee kyllä. No niin. Ja tänne ei pitänyt olisi haastattu, niin on semmoinen vakava video. Joo. Nyt ihan. Joo. Mä oon nenää tänään. Tää piti olla vakava video. Mä oon nenää tänään. No niin, se on Miksu täällä taas ja mulla on täällä vieras. Tervetuloa. Kiitoksia, kiitoksia. Herra kahvitauko. Kyllä, eli Tuomas Käsmä kahvitauko. Löytyy YouTubesta meillä kahvitauko. Kyllä. Loogista. No niin, eli ihan aluksi kiitos kahvitauolle, että me voimme lainata hänen kameraansa. Tai no, totta kai, kun mä kuvaan sun kanssa video, niin mä voin kuvata sun kameraa. Niin. Tai... niin, ole hyvä. Miten me aloitetaan? Aloitetaanko sillä vaikka, että miten me tapasimme? Ah, joo. Niin, eli miten me tapasimme? Siitä on nyt... kuinka kauan siitä? Onko sitä päällä vuosi? On kai siitä. Se oli viime kesänä. Viime kesänä tavattiin päättäreiden aikaa itse asiassa, kyllä. Joo. Lukiopäättärit oli pihti. Niin oli, kyllä. Sinä päivänä oli myös semmonen kuin Teflon Brothersien keikka ja... se vähän kusi. Se vähän kusi, se tota... niin, no jos te haluatte tästä tietää, niin mun kanavalta löytyy semmonen video kuin Katastrofireissu. Siinä ei tarvitse meijästä tuvata tätä kallisarvoista aikaa tähän nyt. Kuka lupas mainostaa mun videon? Poistua. Ei sitten. Yksinkertaisettuna, mulla oli keikka siellä, mä miksasin siellä. Se meni perseelleen. Mun skootteri sabotoitiin ja siitä paskottiin pakoputki ja siitä vedettiin sähköjohdot irti. Mä en päässyt kotiin, joten mä menin viettämään aikaa Pihtiputaan nuorisotiloille. Täh? Kyllä. Mutta mä en muista. Minä muistan. Ja mitä siellä nuorisotiloilla löytykään? Mä löysin sut siltä koulun pihalta. Tiedätkö, se nuorisotilat on siellä koulun pihassa. Se on kirjallisesti se katos, missä se seistiin, niin se on se nuorisotilat. Niin, ja tää on niin pieni paikka, että täällä ei ole semmoista erillistä rakennusta. Ei ole, se on ihan samassa rakennuskoulun kanssa. Joo, kuitenkin. Se lukee siinä vitun seinässä. No, en minä ole lukenut. Okei, okei, okei. Sinä lukee vaan jotakin koulusta. Siellä me tavattiin ja tota... mä muistan siitä päivästä vaan sen, että mä sain makkaraa. Makkarassa on kaksi pää, se toinen pää on tää, ja se toinen pää on tää. Mä sain makkaraa ja mä haukuin sun kameran pystyyn. Niin, koska mulla oli Trend Plus, joten se oli ihan aiheellista. Niin, eli ei ollut, siis ollut vaan semmoinen, että haista vittu ja niin. Se ei ollut semmoinen. Mä tulin juttelemaan mun kaverin kanssa hänelle, koska kyllä. Hänellä oli niin huono päivä, että halusimme piristää hänen päivää. Niin ja ihan näin, että ne ei ole siis ihan kaksi uppoutua ihmistä. Mä tunnen Jonnea entuudestaan, niin. Että vanhoja koulukavereita kyllä. Niin, joku voi muistaakin Jonne silloin, kun se joskus oli täällä mun kanavalla. Nythän kukaan teistä ei näe niitä videoita enää, sori. Niin. Nyt joku on varmaan voinut miettiäkin tässä, kun mä oon lähiaikoina mainostanut useampaakin eri YouTube-kanavaa ja sit mulle on tullut sinne pyyntöjä, että voitko käydä kattoo mun kanavaa ja voitko käydä kommentoimassa ja näin edespäin. Eli mä oon yleensä just mun kavereille tehnyt niitä soutteja ja mainostanut niitten kanavia, koska totta kai mä haluan, että mun kaverikin saa tilaajia. Kyllä. Näin, tai siis totta kai mä haluan, että mun kaverillekin tulee niitä katsojia, koska niin. Onhan se nyt vähän perseestä tehdä videot, jos kukaan ei katso niitä. Niin. Vaikka moni niinku tubettaja on sanonut, että kyllä mä olisin näitä videoita tehnyt, vaikka mulle ei olisi tullut tilaajia lisää. Mutta mä voin sanoa suoraan, että en minä olisi jaksanut tehdä mitä top 5 videoita, jos kukaan ei olisi kattonut niitä. Saanko antaa tästä elävä esimerkki? Kerro. Kun sä oot 2 vuotta tehnyt videoita ja jokaisen videon tulee alle 100 katsojaa. Joka kerta. Ei yhtään kommenttia, ei mitään tämmöistä feedbackia. Kukaan ei kerro sulle, että mitä sä teet väärin tai oikein. 7 dislike ja 1 like. Kyllä. Juuri tällä kannalla mennään. Niin. Kuka sitä enää sen jälkeen nauttii? Kyllä niin. se on hauskaa aluksi, mutta sitkö se vaan niinku jatkuu samalla linjalla ja mikään ei muutu ja kaikki on tylsää ja sä et pysty kehittymään mitenkään siinä tupaina. Niin. Ja siinä menee sen tubettamisen suola kokonaan. Niin menee. Se on ihan totta. Ja sehän näkyy niinku ihan selvästi, että niinku ei tuu videoitakaan niin usein tehtyä, jos ei niinku vaan ei vaan motia siihen niin sitten
Mullakaan ei ole tullut nyt videota, mutta se ei johdu siitä, että mulle ei tulisi tilaajaa, vaan mä en ole vaan yksinkertaisesti kerennyt kautta jaksanut, kun mulla on ollut töitä. Mulla ei ole tullut videoita, te tiedätte mistä syystä. Mutta nyt me yritetään auttaa vähän kahvitaukoa kaikki yhdessä ja mennään kommentoimaan sen videoihin ja näin edespäin. Niin kahvitaukoa saa tehtyä niitä videoita, mitkä on ihan tätä passia. Nyt tää rupes kuulostamaan tota niin vielä, niin mä otan sieltä pelkältä. Niin mainostuksia. Tää pelkkä video on tehty pelkästään mun mainostamiseen. Ei tää ollut tätä varten. Ei niin. Jaa, meille tuli katsojia. Ei se haittaa, jatketaan vaan live-katsojia. Kyllä. Elikkä siis, kahvitauko ei ole maksanut mulle yhtään mitään millään tavalla siitä, että mä mainostan sen kanavaa. Tämä ihana upea herrasmies antoi minulle tai no... Hei, miten sä oot shoutoutin YouTubessa? Tämä upea herrasmies antoi minulle. Mutta joo, siis tässä ei oo... Ymmärtäkää, tässä ei mukana minkäänlaista rahallista tukea tai minkäänlaista tämmöstä maksutapaa. Voit sä tietenkin maksaa myös. Voi, mutta ei mulla ole rahaa. Mene pois sitten. Okei. Ei, älä mene, mä heitin jos kerran pois. Toista kertaa mennä jo omaan kameraan eestä, voi. Niin. Mut siis tässä ymmärtäkää sekin, että mun kuukausi tuotto 80 senttiä, että niinku... Siitä ei hirveesti maksella mitään niin. Showtoutteja. Tästä päälläkin sitten seuraavaan aiheeseen, eli... YouTuben rahaa, mikä kiinnostaa varmasti kaikkia. Ja hyvänä esimerkkinä niinku tähän liittyen, kaikki varmaan tietää Arttu Lindemanin. Ja kaikki, no ei kaikki varmaan tiedä, mutta osaa varmaan tietää sen, että Arttu Lindeman niin kuin arvoi sen kameransa siellä YouTuben kommenteissa. Mm. Ja sitten tämä Elmeri Mikael niminen tubettaja, kun se oli, kyllä oli, niin se voitti sen kameran, sillä on jotain 30 000 tilaajaa. Niin sitten porukka siitä suuttu sille ja meni kommentoimaan, että sun ei olisi pitänyt voittaa tuolla kameraa, koska sä saat ostettua sen sillä sun YouTube-rahalla ja sehän ei pidä paikkaansa. Ei todella. Koska esimerkiksi, no mulla on 22 000 tilaajaa kohta ja mä saan ehkä jotain 6-70 kuussa sitä rahaa. Ja... Saanko lisätä tähän? Joo. Tässä on vielä se, että Elmerillä ei välttämättä ole koko ajan nousevia tilaajamääriä niin. Tai kasvavia katsomakertoja tai tykkäyksiä niin paljon tai kommentteja niin paljon niin. Ja katsoma minuutteja niin paljon. Ja kaikki tää vaikuttaa yhdessä YouTuben. Rahoitusmenetelmä. Niin. Siis vaikuttaa, jos joku haluaa tietää, tietää paremmin tästä YouTube-rahajutusta, niin EdSpeak on tehnyt siitä itse asiassa aika hyvä video. Se on kyllä puoli tuntia, kun se kestää, mutta mä itse katsoin sen joskus ja se oli ihan mielenkiintoinen. Mutta, ja just tuohon kun mä äsken sanoin, että 6-70 tulee mulle rahaa, niin sekään ei tule aina sen verran, että se riippuu ihan kuusta ja siitäkin, että kuinka pitkä video se on. Jos on vaikka semmoinen 20 minuutin video, niin käsittääkseni siitä saa sitten enemmän niin mahdollisesti mainosrahoja kuin vaikka 5 minuutin video. Joo, siis videon on pakko olla yli 10 minuuttia, jos ei haluaa niin, mainoksen. Niin, sen mä tiedän. Joo. Mä oon tämmönen rassaus tästä taustalla. Niinpä. Okei, nyt se lähtee meneen hieno. Sitten tähän voi lisätä vielä sen, että kun moni luulee, kun sä niinku... Jos sä teet 10 minuutin videon, niin siitä tulee saman tien 5 miljoonaa euroa lisää sulle. Mutta ei, kun sun pitää lisätä ne mainokset sinne. Mä voin rehellisesti sanoa, että mä en vielä varmaan 3 kuukautta sitten tiennyt, että miten siihen lisätään mainoksia siihen 10 minuutin videoon. Ja tässä vielä se, että mitä vähemmän sulla on tilaajia, niin sitä niin kuin todennäköisemmin sä et saa siihen edes sitä mainosta. Vaikka sä lisäät sen mainoksen siihen, niin sulle ei välttämättä edes tule sitä mainosta siihen. Tää on esimerkiksi hyvä juttu mun videoissa nimittäin. Mullahan on mainostukset päällä ja mä laitan niin mainoksia. Mutta suurimmassa osissa niissä videoissa ei ole mainoksia. Koska niissä on niin vähän näyttämäkertoja. Ja mä oon niin pieni kanava vielä. Niin. Sekin vaikuttaa. Niin, se on oikeesti siihen vaikuttaa ihan kaikki. Ja justiinsa... Jossakin videossa oli, että just trendaavat lista, niin siihenkin, mitä pienempi kanava on, niin sitä helpommin tavallaan pääsee siihen trendaavien ykkössijalle. Ja, niin kuin, ja kaikki jakamiset ja kaikki tämmöiset vaikuttaa. Mä en tiedä siitä, että vaikuttaako ne mainostuloihin. Voi ihan hyvin olla. YouTube on monimutkainen asia. Todella. Voin sanoa, että en tiedä kaikkea, mutta tiedän paljon. En mäkään tiedä kaikkea, mutta... Kyllä. Me lähdetään kuule tässä... Jossain vaiheessa käymään maailman parhaassa pizzeriassa. Se on fakta. Tiesitkö, että Pihtiputalta löytyy Nelostien isoimmat pizzat? Oletko sinä koskaan halunnut rasvaista ja herkullista pizzaa? Putaan pizzeria. Sillä voit siirtyä suoraan Nelostien kautta Putaan pizzerian Pihtiputaan tiellä. Mä en muista sen tien nimeä. En mäkään, mutta... Joo, se oli sieltä saa myös
ihan jäätävä iso ja hampurilaisena oikeesti tämän kokoisia. Kyllä siis Texas Burger ja se on tommonen. Mä en edes valettele, se on päätä isompi välillä. Mä voin vaikka laittaa tähän jonkun kuvan siitä pizzasta, jos mä löydän semmosen hyvän kuvan. Ja nyt ennen kuin me unohdetaan sanoa tää, niin me kuvataan kahvitauon kanavalle. Kyllä. Semmonen hassun hauska video, semmonen sketsityyppinen ja minä olen siinä mukana siis. Käykää katsomassa se siis. Sitten, kun se tulee julki. Ennen kuin se tulee julki, koska mä tiedän, että siinä kestää hyvä tovi. Niin kestää tässäkin, koska mä en nyt ole kotona vielä. Niin, totta. Mutta jos se tulee ennen sitä, niin mä sanon tän teille. Mä annan pientä snippiikkiä. Tai tämmöistä salaista tietoa, että pitää käydä ihan itselläni. Mutta miksi se tulee olemaan siinä pääosassa ja se tulee ehkä olemaan hauska. Kiitoksia sulle, jos katsoit videon. Toivottavasti tykkäsit. Me vähän tässä puhuttiin tai yritettiin puhua niin kuin syvällisemmin niin kuin ja mitä yleensä. Niin kuin sivistyneesti. Mutta se ei oikein onnistunut, koska me niin kuin alettiin nauramaan koko ajan kaikille. Kyllä. Mutta tosiaan, minä olin Miksu, hän oli kahvitauko. Tää oli mun puolesta tässä. Kiitoksia, kun olit mun videolla. Ja Tää oli mukava kokemus. Kyllä, kiitoksia. Me nähdään sitten taas ensi videon parissa. Se on moro. Hei hei.